Leroy & Boh, aterinsarjaa. Keräilykampanjassa nyt Carsonilla. Kysy lisää myymälästä tai katso www.carson.fi. Nuorten mestiksessä on ottanut omassa sarjassaan 11 perättäistä voittoa, niin moni olisi luullut, että sieltä kopasta olisi joku puolustaja tähän otteluun sitten nostettu, mutta ei nostettu, sillä sipuli, hankala laukaus, onko kiekko maalissa, kiekko, mennään puhelimeen katsomaan, Tade Kalanski torjuu, mutta niin tuonne suojien sekaan tuo kiekko pysähtyy, että tuomari näyttää heti, että luuriin mennään, ei näytä maalia, eikä näytä levitä käsiä, vaan heti näyttää luuria, katsokaa nyt tässä, kuka sen sanoo, onko se kiekko maalissa vai ei, no Sapkon pelaajat nostaa kättä pystyyn, mutta näkyykö tästä meidän takakamerasta? Tuolta tulee laukaus. Mitäs tästä nyt näkyy? No ei siitä. Tässä jonkun aikaa. Juuso Akkanen antaa nyt sitten eteenpäin Turunelle. Tuleeko tästä tilanne Turunen? Ja nyt onko kiekko maalissa? Kyllä, kiekko on maalissa. Nyt tulee. Jos oli vähän epäselvä tuo Sapkon avausmaali, niin ei se nyt ihan kristallinkirkasta tämäkään maali ole, mutta hyvin siinä tuli. Turunen vei sisälle tässä. Turunen neppaa, vie siinä kaffeille ja heittää tuonne. Meneekö sitten? Kyllä, siellä on. Meneekö suoraan tuosta tuo kiekko maali, mutta tässä on hyvin hyvät Turusen kädet ja kiekko tuonne maalinedustalle. Ja Viili kyllä kaivaa näitä hyökkäyspään aloituksia ja tärkeitä aloituksia. Näin saadaan välittömästi tuo ylivoimapeli käyntiin, mutta siitä pitäisi saada jotain muuta aikaiseksikin. Hyvin nerokkaasti siinä jalkojen välistä Kuttiik löytää pitkäsen lukka viivassa. Kuttiik lähtikö ampumaan? Ampuu ja nyt ampuu Antoni Kuttiik maalin. Nyt ampuu Antoni Kuttiik maaliin ja varmasti helpottava maali ranskalaispelurille. On ollut vähän kuivaa kautta, mutta nyt tulee ylivoimalla tyylikäs. Ensin äärimmäisen nerokas syöttö jalkojen välistä pitkäselle. Pitkänen pistää Lukalle, Luukka Kuttiikille ja loppu on sitten tässä nähdään kuvissa. Luukka lähtee kiikuttamaan pikkusen pitkin viivaan Antoni Kuttiikille ja sieltä lähtee terävä lämäri ja siille ei Similä mahda mitään. Jukurit ylivoimalla 2-1. Tuleehän se ylivoimamaali ja tuleehän se Antoni Kuttiikin maali. Varmasti helpotus Jukureille ja helpotus miehelle itselleenkin. Sieltä jaahan, no se osuu Sapkon vaihto ja aloitetaan kolmas erä, mutta nyt vielä pelataan niin kuin sanottu toista erää. Jukureet Laakkonen kiekon kanssa päädyssä. Laakkonen pelaa viivaan, Akkanen Kuttiik. Ja Kuttiik tekee maalin. No nyt kun sen aukeaa, niin kyllähän se napsahtaa. Antoni Kuttiik tekee toisen maalinsa. Kiekko tulee lapaan, kun tarjotte meille. Antoni Kuttiik kiskaisee kiekon ohi Petteri Similän. Nyt taas kulkee. Pitkä kuiva kausi ilman maalia Antoni Kuttiikilla, mutta nyt sitten kiekko putoaa siihen, kun tarjotte meille. Ja Antoni Kuttiik nostaa kiekon maaliin ja Jukurit tekee 3-1 maalin tähän toisen erään, sanotaanko loppuun, ei kolmannen alkuun, vaan toisen loppuun. Kuttiik ja siitä patjan reunasta mailan kärkeen ja muutti siitä suuntaan. Ja tuo 3-1 maali siinä Kuttiikille putosi kiekko lapaan ja Kuttiik ampui ja siinä sitten patjan reunan kautta. Kun sieltä tulee maali ja nyt ampuu maalin Nuutinen ja nyt vähän nukkuu sitten puolestaan Kalanski ja Jukuripuolustus. Nuutinen pääsee sinne kävelemään. Täältä lähtee Nuutinen ja katsotaan mitä tässä tapahtuu. Raitin puolelle peluri Nuutinen vastaan Paveen. Leikkaa keskelle ja rannen laukaus ja kyllä nyt meni Kalanskille sitten helponlaisesti tuonne kilpipuolelle yläkulmaan. Hyvä laukaus, mutta ei maskia. Katsotaan tästä kulmasta. Nuutinen ampuu. No ei siinä kyllä todella maskia ole. Aivan ja siihen torjunnat Similällä 27 torjuntaa ja Tade Kalanskilla 11. Ja täytyy sanoa, että Tade Kalanskille tuo. Ja sieltä tulee veto ja nyt yllätetään Petteri Similä viivasta. Biiström, kun on tuo maalintekijä, nopeasti hyökkäyspään aloituksesta kiekko viivaan ja sieltä kiskaisu, muuttaako suuntaa välillä vai meneekö raakana reppuun. Similä on siellä maalilla, Kalanski on tietysti toisessa päässä. Tästä tulee tuo rannelaukaus ja Petteri Similä yllätetty. Nyt tästä takakamerasta nähdään, Roy Biiström vetää viivasta, Kuttiik voittaa aloituksen, Biiström. Ja kyllä se sieltä supsahtaa. Äskeinen maali otetaan Biiströmin maali, niin kyllä se Similältäkin sitten tuo ihan top 10 meni sen Siljan tien. Mutta sanotaanko, että hyvä 9.5. Ja nyt tulee kiekko maaliin ja sen tekee Riku Pitkänen. Jukureitten vahva kolmannen erä pyöritys tuottaa jälleen maalin. Riku Pitkänen on maalintekijänä. Olipa vapaana Pitkänen siellä ja kyllä nyt alkaa sitten näitä pisteitä tulla. Jos Jukurit pelaa viidellä pakilla ja Jukureiden puolustajien jaksamista emittiin tässä ne ottelun alkua, niin nyt siellä kyllähän konttaa Teemu Suhonen tässä. Konttaa ihan
kirjaimellisesti menettää kiekon, antaa Turtiaiselle. Neljää vastaan jatketaan Jukureiden. Huitomisrangaistukset oli tuossa, kun kiekko on maalissa ja Jukurit tekee maalin. Ja kyllähän tämä nyt alkaa olla aikamoista teurustamista. Teemu Turunen tekee maalin. Ellu Laamanen, Antoni Kutik tulee sinne onnittelemaan ja samoin myös Lukka. 4-4 vastaan tasavajaa. Maalihan tuo oli. Katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Antoni Kutik on kyllä tänään ihan hirmuisessa vedossa. Ei löydy pysäyttäjää nyt tälle kultakypärän ranskalaispelurille maalin eteen. Ja Teemu Turunen saa sinne namupassin. Ja siinä vieressä katsoo tilannetta Kai Lehtinen. Huhhuh, täytyy sanoa tästä erää. Mutta aika lailla rauhassa Jukurit saa tätä hyökkäystä lähteä rakentamaan. Palve, nyt on Palvella iso reikä siinä keskellä. Palve rynnii kiekon kanssa läpi ja pistää kiekon maaliin. Voi hyvä tapaton, mikä reikä tuli siinä Palvelle. Palve haistaa veren, pistää kiekon nyt tuonne hanskapuolen yläkulmaan. 7-2. Lukka piti kiekkoa, Jukurit lähti viive lähdöllä. Lukka sitten löytää keskikaistalta Palven ja katsokaa, mikä jättiläisreikä siinä on Palvella. Palve ei näitä paikkoja hukkaa. Mies menee läpi ja pistää kiekon tuonne ylänurkkaan namu vällyihin Oula Palve, mutta iso reikä oli siinä ja kyllä Palve tulee tässä, niin marraskuun pelaaja pistää sinne. Hetki sitten 7-2 kotijoukkueelle pöydässä Janne Sinkkonen, Antti Pennanen, Jasi. Aika rumiksi loppujen lopuksi kääntyi nuo lukemat, mutta minkälaiset ajatukset sulla tuosta pelistä? 34 minuuttia se taisi olla ja kahteen yhteen ja meiltä loppu siihen syystä toisesta, että tuollaista vuoristorataa se valitettavasti on tuo meidän pelaaminen vieraissa ollut nyt, että toki se määrä, mikä me virheet tehtiin tuolla puolustuspääsiänkin ja omalla kiekollisella pelaamisella, niin emme ansaitakaan yhtään mitään, kyllä tätä nauhaa on nyt syytä sitten kelailla muittenkin kuin valmentajan, että kolmas keskiviikko ja kaikki sulaa käsistä käytännössä yhteen maaliin, vastustajan maaliin, ei tästä hirveän ylpeä voi tästä illasta olla. Kiitos. Kiitoksia Jasi. Pendo, tai oikeastaan samalla lailla sullekin, että aika yllättävän isoiksi kasvoi nuo maaliero 7-2 ja lopussa oli kentällä vain oikeastaan yksi joukko, mutta mites sinä tuon pelin näin? Niin, kova tulostaululla maalin peli pitkään, Sapko sitkeästi taas väänsi pitkän aikaa ja sitten tietenkin oltiin tehokkaita maalipaikoista ja saatiin sitten tulosta aikaiseksi ja vähän katkesi sitten tuohon, mutta tyytyväinen tuon joukkueen hyökkäämiseen koko illan, ei ihan sillä lailla puolustettu alussa, miten olisi ehkä pitänyt, mutta hyvin luottavainen olin tuon joukkueen suhteen ja puhuttiin vastuullisuudesta tänään ja hienosti he ottivat siitä koppia ja pelasivat tänään vastuullisesti ja miehekkäästi, mutta koko ajan ollut hyvä luotto kuitenkin, me ollaan pelattu hyvin ja oltiin fyysisiä tänään, pystyttiin myös antaa vähän sillä puolella myös vähän kovuutta ja sitten viidelle pakille pitää nostaa hattua, että hienosti veti kyllä, että oikein tyytyväinen. Pitää muistaa kuitenkin, että maalin peli pitkään, että siellä oli kuitenkin painetta. Ei muuta, kiitos. Sen verran vielä tuohon peliin, totta kai tietysti viidellä pakilla, niin siellähän Juuso Akkanenkin veti kolmannessa erässä, kun nuor varsa ei näkynyt paljon missään, mutta Antoni Kutik, vähän on miehestä ollut puhetta ja sanotaanko, että kultakypärä on ollut päässä, mutta vähän himmeämpää aikaa välillä, mutta nyt isot tehot ja iso rooli. No joo, kyllä, se on totta, että on ollut hiljaista, mutta tietenkin siihen moni asia vaikuttaa, että se ei ole ihan yksi yhteen, mutta jätetään ne asiat tuonne meidän koppiin, mutta Toni on hyvä pelaaja, niin kuin se tänäänkin osoitti, ja hänestä on meille vielä paljon iloa. Paljon iloa, Jukurit Sapko tänään 7-2, kiitti Sapko, kiitti Jasi, kiitti Pendo.